Morjesta, morjesta! Kuten kuvasta näkyy, Kippo on jälleen lipumassa kohti uusia seikkailuja ja tällä kertaa me mennäänkin Tampereen keskustaan Tuulensuun palatsiin. Siellä on nimittäin leffa Brunssi, eli ruokaa tarjolla sekä sitten elokuva. Ja elokuvanahan on vuoden 1984 Gremlins, jonka ohjauksesta vastaa Joe Dante, käsikirjoituksesta Chris Columbus ja tuottajana on häärinyt itse Steven Spielberg. Ja mikä hienointa, niin Inkan ja meikäläisen mukaan lyöttäytyy Artturi Ruusten sekä Saiju, kanavalta aikaisemmistakin videoista tutut hahmot. Eli aivan mielettömän kova aamupäivä tulossa. Mennään tsekkaamaan, mitä kaikkea tapahtuu. Tervehdys kaikille. Ollaan Saijun kanssa juuri saavuttu Tampereelle, kun Alterstream Median Henri kutsui meidät kokemaan tämmöisen uudenlaisen elämyksen. Nimittäin ollaan menossa tuonne Tuulensuun palatsiin hänen ja Ingan kanssa katsomaan Gremlins, mutta mikä tästä tekee uudenlaisen kokemuksen on se, että sen yhteydessä on myös brunssi. Kyllä. Ei tule mieleen, että olisi Turussa mitään samanlaista, ainakaan ei ole tullut meille vastaan, niin odotan kyllä mielenkiinnolla, että miten tämä konsepti toimii. Hyvää päivää. Erittäin hyvää päivää. Löysitte autonne paikan jostain? Kyllä. Kuinka kaukana? No. Se on siinä Niagara-kulmilla. No niin, loistavaa. Joko jännittää? Tää konsepti. Vähän kiinnostaa. Joo, kyllä. Jännittäminen on aika vahva sana, mutta siis, Niin. kyllä vähän jännittää. Innolla odotan, että miten tämmönen toimii. Niin, joo. En ole ollut, koska aikaisemmin sanoin tuossa automatkallakin Saijulle, että en ole koskaan osallistunut mihinkään tämmöiseen vastaavaan. Niin konsepti, että on tämmönen ruokaamisen elokuvan yhteydessä. Niin. Hauskaa. Kyllä. Mitäs Inka, sulla on kokemusta? Tykkäsitkö sä aikaisemmin? Kyllä. No niin, jees, kohta nähdään taas mikä meininki täällä tänään. Hieno mesta. Mikä fiilis? Hyvä. Hyvä. In a matter of hours, this town is going to be turned into a major disaster area. Now you have got to warn people. Pidän tästä edelleen todella paljon. Mitäköhän mä uskaltaisin sanoa? En edes ole enää varma, että kuinka monta kertaa mä oon nähnyt tän. Koska tää on myös semmonen elokuva, että jossain kohtaa tuli joka joulu televisiosta. Ja sit jos se on tullut satunnaisesti pyörinyt jossain, niin sit se on... Tää on niin koukuttava, että sitä jää niinku katsomaan myös, vaikka se lähtisi ihan jostain puolesta välistä, niin kuin joku TV-lähetyksenkin yhteydessä, mitä ikinä. Mutta tää oli ensimmäinen kerta, kun mä näin tän isolta kankaalta. Et mä en edes ole niinku... kyllä. Tätä ei oo... tai mä en ole törmännyt semmoiseen esitykseen koskaan, niin tää oli mukava katsoa. Ja näki... Ja osas edelleen entistä enemmän arvostaa niitä kaikki yksityiskohtia, mitä tässä oli. Ja tämähän on ihan pullollaan yksityiskohtia ja kaikkea niinku luovaa ja nerokasta ja myöskin täysin typerää, mikä niinku... Se yhdistelmä on niin hyvä, että se kestää myös aikaa. Se on niin hyvin tehty ja sitten se on niin överi, että se ei niinku... Totta kai tehosteet ja puvustukset kaikki, niinku, että okei, tietää, että tämä on jotain tiettyä aikakautta, mutta se
se kestää mun mielestä todella hyvin aikaa. Pidin todella paljon. Kyllä. Mites hei, tää brunssi? Mikä fiilis tämmöistä katsoa brunssin yhteydessä elokuvaa? No siis erittäin itse asiassa hyvä. Mä olin vähän, mun on pakko myöntää, siis kaiken rehellisyyden, mä olin vähän skeptinen siitä, että kuinka hyvin se niinku toimii, että se on niinku iso määrä ihmisiä, ketkä ruokailee samalla kun elokuva pyörii, mutta tässä ei niinku, tää oli oikein niinku silleen, ei ollut mitään levotonta. Täällä oli tosi rauhallista ja ihmiset keskittyi myös katsomiseen. He oli oikeasti tullut myös elokuvan takia eikä pelkästään näiden herkullisten tarjoiluiden vuoksi. Et ei ollut mitään niin kuin ylimääräisiä aistiärsykkeitä, melkein vähemmän kuin Finkinossa käydessä katsomassa niin kuin jotain uutuuselokuvaa esimerkiksi. Niin tässä oli ihan erilainen tunnelma. Joo, tosi kyllä hyvä kokemus. Siis, just niin kuin Arturi sanoo, tämä ruokailu oli yllättävän niin kuin meni jotenkin se smoothisti. Me itse asiassa kerettiin varmaan syödä suurimmaksi osaksi ennen kuin leffa alkoi pyörimään. Ja sit vaan jotain pientä snäkkiä siinä elokuvan aikana. Ja välillä ihmiset kävi hakemaan lisää, mutta ei se tosiaan niin kuin häirinnyt. Ja oli itse asiassa kiva katsoa tällä aika rennosti niin kuin tämmöisessä ympäristössä. Tuntuu, että on tämmöinen hyvä yhteisöllisyys ehkä täällä jotenkin. Vaikka nyt ihmiset oli tosi keskittyneitä elokuvaan myös. Ja elokuvahan toimii, Kremlins toimii aina ja toimi nyttenkin. Kyllä, tykkäsin. Tykkäsit? Mä oon nähnyt tätä elokuvaa tosi monta kertaa, koska myös Ukrainassa sitä näytettiin aina telkarista. Mut joo, oli kiva nähdä se täälläkin elokuvateatterissa niin kuin. Gremlins, siitä on oikeasti tosi kauan aikaa, kun itse on nähnyt Gremlinsia. Ja siis itse asiassa tämä toimi erittäin hyvin. Mä odotin, että ei ehkä olisi toiminut näin hyvin. Siis tää oli tosi positiivinen yllätys. Mä niin kuin jostain syystä mä tykkäsin tosi paljon nyt tällä kertaa Gremlinsista. Ja siis tämähän on ihan mahtava elokuva. Ja siis semmonen hauska juttu pitää sanoa Gremlinsista. Tää elokuvahan on se elokuva, joka kehitti PG-13-luokituksen. Tää on ensimmäinen elokuva, koska tää oli vähän niin kuin liian väkivaltainen lapsille, mutta sitten taas vähän löysä R-ratingille. Niin kehitettiin tän elokuvan takia PG-13, että saatiin tää. Ja tämä ja sitten, oliko se tämä Indiana Jonesin Tuomion temppeli, niin oli toinen, joka oli vastaavanlainen tapaus. Tämä oli siis mielenkiintoinen ja siis jännä nähdä se, että kun miettii, että tämä elokuvahan on nyt 41 vuotta vanha, niin vitsi nämä toimii ihan pirun hyvin nämä niin nuket, nämä Gizmo ja kumppanit, nämä Mogwait. Ja siis en tiedä, onko siitä olemassa mitään materiaalia, kun nähän alun perin ajatteli, että ne tekee nämä Mogwait sillä, että ne pukee apinat niihin asuihin. Mutta sitten nämä apinat, se ensimmäinen, kellä oli kokeiltu sitä pukua, niin se oli pelästynyt ja juossut johonkin menee sieltä ihan ymmärrettävistä syistä ja sehän kuopattiin sitten, mutta sitten tämä kaveri, kuka nämä teki sitten lopulta nämä Mogwait, niin vitsi onnistui ihan mielettömän hyvin. Nämä on siistin näköisiä kuvia. Jotenkin mun mielestä sitä leffan taikaa tuo myös nämä matte paintingit, mitä siellä taustalla näkyy. Kyllä, sekä sitten näitä tämmöisiä niin miniatyyri puppet meininkejä, mitä siellä kuvattiin, niitä, ja sitten niitä massakuvia, missä ne juoksee siellä. Onko se sitten stop motionilla vai? Joo, kyllä. Nukkeanimaatio stop motion ja siinäkin yhdistetty niinku hetkellisesti just jotain live-proisioja ja sitten se siinä on varmaan itse asiassa tehty niin, että joko se on joku jaetun ruudun menetelmä tai sitten semmoinen, että se, kun on kuvattu niitä nukkeja, sitä stop motion nukkeja, niin sitten siinä on myös syötetty sitä kuvaa, proisioa niin kuin frame kerrallaan, että se niin kuin elää myös hiukan siinä. Ja siis pystyn allekirjoittamaan sen, että ne nuket on vaan tosi hyviä ja se on kiva, että ne näyttää myös nukeilta. Että on erilaisia nukkeja, on eri kokoisia selvästi, että sitten kun on lähikuvaa, niin sitten on iso nukke, että saa niinku paremmat ilmeet kuin sitten niillä niinku käsinukkeversioilla. Ja välillä on just nimenomaan huomaa sen, että ne on niinku liikkeeltä ja käsinukkeja ja joku liikuttaa niitä käsiä, mutta sitten välillä on tosi niinku sellaista sulavaa ja eläväistä, että siinä on useampi operaattori tai niinku ihminen ohjailemassa sitä nukkea, niin niitä on niin paljon erilaisia ja sitten kun ne on rehellisesti myös niin kuin nukkeja, että se ei olisi ikinä toiminut silleen, että ne on mäkin olen kuullut tästä storia, että ne on ollut alun perin niin kuin apinoita niin kuin pistettynä. Ja kun niitä nukkejakin on erilaisia ja siihen niin kuin totutetaan katsojan silmä, niin se, että siihen pistää koko ajan lisäkierroksia sillä, että okei, nyt niillä Gremlinillä on niin kuin tailoroituja tai siis kustomoituja niin kuin pieniä vaatteita ja tämmöistä niin kuin kaikkea päättömyyttä, mikä on sitten semmoista Joy Dantelle ominaista niin kuin,
jotain tämmöistä Looney Tunes-henkistä tai piirrosanimaatioista lainaavaa, niin mä saan jopa vuodelta enemmän arvostaa sitä. Ja siis Gremlins 2 menee vielä sitten niin kuin up to 11 niin sanotusti, ja siitäkin pidän todella paljon. Et tosi vaikea aina valita, että kummasta tykkää enemmän, mutta siis kummatkin on erinomaisia. Tämä oli harvinainen elokuva siinä mielessä, että tämä on täynnä rakastettavia hahmoja, tykättäviä hahmoja, erilaisia persoonia, ja tällä kertaa mä jostain syystä nostin sen perheen isän yhdeksi semmoiseksi niin kuin itselle tosi tärkeäksi hahmoksi. Voisiko olla se, että kun itsekin vanhenee, niin jotenkin samaistuu ehkä eri tavalla, mutta tämä, joka yrittää koko ajan keksiä jotain uutta ja tavallaan tuoda myös rahaa sitä kautta perheeseen ja muuta, mutta sitten oli hieno huomata se, että kuinka hänellä oli kuitenkin tärkeät lapset, että hän halusi sitten tämän Mogwain myös hommata ja niin edespäin. Ja sitten tämä Dick Miller, tämä mikä on siis tämän Joe Danten vakiokasvo, tämä joka vastusti kaikkea, mikä on ulkomaalaista. Tämäkin oli hauska, että se tavallaan niin kuin, jollain tapaa se on edelleen relevantti ajatus, jos oli 40 vuotta sitten oli tämmöistä ajatusta. Että silloinhan varmasti kuvastettiin sitä, että nämä on vähän niin tämmöisiä, jotkut ajattelee täällä, ja hei, se on edelleen. Tämmöisiä hahmoja löytyy, mutta tämä oli niin kuin hauska hahmo ja siis mä vaan tykkäsin ihan hirveästi siitä justiinsa tästä isästä. Totta kai nämä pääosa Phoebe Gates ja tämä Zach Galliganin hahmot, nekin oli hyviä. Mutta siis jostain syystä tällä kertaa Dick Miller ja sitten tämä isähahmo, mä en muista sen näyttelijän nimeä, mutta ne oli niinku itselle pirun hyviä. Mut hei, haluatteko te sanoa vielä tähän loppuun jotain? Terveisiä äitille. Terveisiä kaikille. Kyllä, terveisiä. Terveisiä kaikille ja sano vaan. Hei! Terveisiä, kattokaa Gremlins aina kun mahdollista. Voin sanoa suosituksen 2. Rakastan sitä 2. osaa. Siinä on vähän enemmän vielä tätä tämmöistä, kun tässä päästään semmoiseen, pureutuu ihan pikkasen semmoiseen, niin kuin, tässä on vähän semmoista yhteiskuntakriittistä ajatusta tässä ensimmäisessäkin, niin sitten siinä, kun kaikki muukin on niin kuin pistetty volat kaakkoon, niin siinä on sitten myös enemmän tätä kapitalismi-ajatusta ja se viedään kaupunkiin, se koko homma ja kerrostalo, että se on vähän niin kuin, no jos sieltä se 3. joskus tulee, niin onko se sitten In Space vähän niin kuin Jason X ja vastaavat jatko-osat, että ei voi tietää, mutta kannattaa katsoa kaikkea, mikä liittyy Gremlinsiin aina kun voi. Mutta hei hyvät ihmiset, pistäkää kommenttia tuonne kommenttikenttään, mitä piditte tästä jaksosta, mitä piditte Gremlinsistä ja hei, ootteko te käynyt koskaan tämmöisessä tapahtumassa Leffabrunssilla? Näitä on varmaan muitakin muissa kaupungeissa kuin Tampereellakin, luulisin ainakin näin. Jos ei ole, niin kannattaa kysellä ainakin sieltä oman kaupungin päättäjiltä, että hei, voisitteko järjestää myös tämmöistä. Mut pitemmittä puheitta, pistäkää peukkua ylöspäin tai alaspäin ja sitä kommenttia. Ja ottakaa kanavaa myös seurantaa, me palataan uusien videoiden parissa taas muutaman päivän päästä. Heippa!